Hei vaan heimoja, Noa, joka ilmeisesti arkkia pakertaa. Se on tänään torstai 15. päivä ja heillä on nimipäivät. Se on muuten kuitenkin suurella jo kapteeni täällä ja eihän siinä mitään, torstai. Se on vähän niin kuin ensimmäinen perjantai tällä viikkoa, sillä huomenna on Pekkanen kaukalo, tai siis Pekkanen eli vapaa päivä. Ja 15 luukkua olen etsinyt, tässä sitä ihmetellään ja ei ole totta, siinä se on. Ei ole totta taas, siinä se on, ja se on viskiä. Ei ole tyhjä tällä kertaa, mutta ei se kyllä hirveästi painakaan. Hetkinen, onko se nyt sitten jotain muuta kuin viskiä? Se on tiukassa, on muuten tämä törppönen. Otetaan tosta ihan noin. Mä en siis mitään haju, mitä siellä voi olla, ja se on. Siellä on. Jonkunlainen vaate. Kappale. Punainen. Tää on tosi isot bokserit tai sitten tää on paita. Nää noita vähän tuonne sivuun tosta. Siis tää on T-paita. Tää on T-paita tämä. Mitä? Hei! Ei oo totta, onko tää kalenterin parhaimmistoa tää luukku? Jos ei paras, niin ainakin lähelle tosin ne sikariutut oli kyllä jees, mutta hei. Grillitopo T-paita, onko muuten miesten koko? Ei saakel XL, no katsotaan, se voi olla vähän naftimia sen tää iso mies. Siinä se on grillitopo-paita, ei oo totta taas mitä tää luukku mulle suo. Piru viekö, nyt on vimosen päällä, siellä on hieno toi kuva taas humidorin oves, morjesta. Se on aitoa topotusta tää, nyt me menen grillaamaan todennäköisesti, ei mulla ole mitään grillattavaa, mutta ei se mitään, jumaliste grillitopopaita, tää on aivan mahtavaa. Hei, hieno juttu, katsotaan tuota huomenna, mitä huomenna tulee. Huomenna on niin kuin melkein kuin lauantai, mutta onneksi huomenna on vasta perjantai. Ei uskoisi. Katsotaan huomenna.